Hyvää päivää Interesin kuulijat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Petri Ahon kanssa mediayhtiöistä, erityisesti Sanomasta ja Alma Mediasta. Petri, viimeksi hieman yli 10 vuotta sitten markkinoilla tyrskysi oikein kunnolla ja mediayhtiöillä meni erityisen huonosti. Niin mitenkä tämä tilanne eroaa nyt siitä erityisesti, että mitenkä mediayhtiöt itsessään ovat muuttuneet tässä 10 vuodessa? Toi on hyvä kysymys. Vastaus on lyhyesti, että todella paljon. Eli silloin viimeksi, kun mentiin syöksyttiin pimeyteen, niin mediayhtiöthän oli käytännössä vielä tällaisia perinteisen median varassa olevia yhtiöitä aika pitkälti. Varsinkin Sanomalla oli hyvin hajanainen liiketoimintarakenne. Siellä oli vaikka sun mitään liiketoimintoa. Ja tässä 10 vuoden aikana on tapahtunut 2 asiaa. Molempia yhtiöitä on trimmattu huomattavasti parempaan kuntoon, fokusoitu. Alma Media on löytänyt itselleen hyvin kannattavan kasvujalan tuolta rekrytointiliiketoiminnasta, ja sitten taas Sanoma on vastaavasti vahvistanut erityisesti viime vuosina tätä oppimisen liiketoimintoa, ja nämä molemmat on sitten yhtiöiden arvokkaimpia osia tällä hetkellä. Molemmat yhtiöt edelleen ymmärretään ikään kuin mediayhtiönä, mutta siellä onkin oikeastaan paljon muuta. Viime vuonna Sanoman liikevaihdosta noin 1/2 tuli tästä medialiiketoiminnoista ja noin 1/2 oppimisliiketoiminnasta. Niin miten tämä koronavirus tulee nyt taloudellisesti vaikuttaa yhtiöön? Mikä se arvio on? Joo, itse asiassa tuo liikevaihto, niin kuin molemmilla mediayhtiöillä, että se liikevaihto on mittarina vähän heikko, koska parempi on katsoa itse liikevoiton jakaumaa. Tässä suhteessa niin Sanomalla noin 60% liikevoitosta tulee sieltä tänä vuonna sieltä learningista ylikin jopa, ja sitten taas vastaavasti Alma Medialla niin näistä digitaalista liiketoiminnoista valtaosa hallitsee sitten liikevoittoa. Sanoma veti vastikään ohjeistuksensa takaisin, eikä se halua tällä hetkellä antaa ohjeistusta, koska tilanne on niin epäselvä, miten tämä tulee tästä kehittyyn. Sun täytyy kuitenkin analyytikkona ennustaa, niin millaisen skenaarion sun ennuste Sanoman osalta perustuu nyt? Kyllä. No, aloittaa siitä oppimisen liiketoiminnasta, learning segmentistä, niin siihen ei kohdistunut isojakaan ennusten muutoksia. Aavistuksen verran muutin ennusteitani varovaisemmiksi silläkin saralla, mutta ei mitään merkittävää muutosta. Eli se tekee vahvaa tulosta tänäkin vuonna, kuten yhtiö myös kommentoi, ja pidämme tätä realistisena skenaariona. Sitten taas se medialiiketoiminta, ja siellä erityisesti nämä sykliset liiketoiminnot, eli mainonta ja tapahtumat, niin se tulee olemaan se, joka kärsii eniten tästä Sanomalla. Ja näiden osuus on kuitenkin liikevaihdosta ja liikevoitosta niin kohtuullisen maltillinen, puhutaan noin 30% ehkä liikevoittotasolla. Ja näissä oletuksena oli nyt sitten, että tullaan alas voimakkaasti, varmaan semmoista 10-15% keskimäärin, riippuen vähän miten noita tapahtumia voidaan sitten järjestää loppuvuoden aikana. Tuossa eilen sä haastattelit Sanoman toimitusjohtaja Susan Deinhovenia, ja muistaakseni hän sanoi, että finanssikriisissä nämä mediamainonnan tuotot tuli noin 17% alas, jos niin kuin jonkinlaista vertailukohtaa haluaa hakea sieltä kriisistä. Kyllä, pitää paikkansa, ja se on ihan hyvä vertailukohta varmasti tässäkin tilanteessa, joka on vielä ehkä rajumpi noin niin kuin lyhyellä tähtäimellä. Sanoma on tosiaan viime vuosina kasvanut erityisesti yritysostoilla tässä oppimisliiketoiminnassa. Nyt tämä viimeinen yritysosto tosin tehtiin sitten tänne mediapuolelle ja ostettiin näitä paikallisia aluelehtiä Almalta. Miten tämän oppimisliiketoiminnan suhteen nyt? Sanomalla on kuitenkin sitä rahaa, mitä käyttää, ja nyt kun ajatellaan, että markkinoilla on tullut yritysten arvostustasot alas, niin mä näen ainakin tämän näin, että Sanomalle avautuu hyviä ostopaikkoja, ainakin verrattuna siihen vuodenvaihteeseen, mikä tilanne oli. Kyllä tämä varmasti jonkun verran avaa uusia ostopaikkoja ja neuvotteluja, ehkä kiihdyttää. Uskoisin, että Sanomalla on hyvinkin tarkka käsitys tässä vaiheessa sitä, millaisia
yhtiötä se haluaa sillä puolella on hankkia. Ja, vaikea sanoa, miten tämä vaikuttaa. Tämä voi parhaimmillaan nopeuttaa neuvotteluja tai pahimmillaan se voi johtaa siihen, että neuvottelut viivästyy. Sinällään tuolla puolella niin arvostustasot ja voisiko sanoa tuloskasvun näkymät ei välttämättä ole tuossa oppimisen puolella niin heikentynyt tässä, koska ne on hyvin pitkälti valtioiden rahoittamaa liiketoimintaa tai valtioilta tulee se ja kunnilta se rahaa, jolloin en näe, että sillä olisi välitöntä vaikutusta kriisillä sitten näihin liiketoimintojen näkymiin. Jos pohditaan sitten Alma-mediaa, niin sieltä 2/3 tuotoista syntyy näille taloussuhdanteille herkistä liiketoiminnoista, työpaikkailmoittelu, asuntoilmoittelu ynnä muuta. Niin mitäs sulla sitten Alma-median suhteen, millaisen skenaarion tässä tapauksessa sulla nämä ennusteet perustuu verrattuna siihen entiseen? Tämä on kuitenkin yllättäen, tai mä sanoisin, että tämä on vaikeampi keissi kuin sanoma ennustaa nyt. Kyllä, huomattavasti herkempi ja tosiaan niin voisi ajatella, että jossain rekrytointi-ilmoittelussa niin tällässä hyvin poikkeuksellisessa tilanteessa niin on vaikea hahmotella, että miten alas se itse asiassa voi se kysyntä painua. Ja uskoisin, että varsinkin seuraavalla neljänneksellä tullaan näkemään, eli tuossa toisella neljänneksellä niin raju pudotus ilmoitustuotoissa ja sitä kautta Alma Marketsin tuloskasvussa. Sama koskee tietenkin mediatoimintoja, eli siellä nämä ilmoitustuotot tulee varmasti laskemaan rajusti. Mediatoiminnoissa näkisi, että yhtiön kustannusrakenne on suhteellisen jäykkä, että siinä ei lyhyellä tähtäimellä pystytä hirveästi reagoimaan, mutta taas sitten Marketsin puolella, niin siellä on yhtiön mukaan aika paljon tällaisia joustavia kustannuselementtejä. Puhutaan jopa 10%, mitä yhtiö voi sopeuttaa kustannuksiin. Omissa ennusteissani olen tasapainoillut vähän näiden kahden tekijän osalta, että ehkä siellä nyt ei vielä semmoinen äärimmäisen synkkä maailmankuva ole piirrettynä niihin papereihin, että enemmänkin ohjaan tällä suosituksella vähennä sijoittajia siihen suuntaan, että epävarmuus on nyt korkea ja ehkä ei ole vielä oikea aika hypätä kyytiin ennen kuin nähdään, että miten kovia vaikutuksia Alma Medialle tulee tästä koronakriisistä. Niin kuin sanoit alkuun, niin on tosiaan hyvin volatiili ja vaikeasti ennustettava tällässä markkinassa. Alman taloudellinen asema on kuitenkin tosi vahva, eli tase on siellä vahva ja siellä on myös rahaa käytettäväksi. Ja aivan kuten sanomani, Alma on toteuttanut viime vuosina näitä yritysostoja, muokannut omaa rakennettaan pois sieltä perinteisistä mediatoiminnoista. Niin samanlainen kysymys kuin sanomaan liittyy, että mitä mahdollisuuksia tämä kriisi ja osakkeiden arvostustasot ja yritysten arvostustasojen lasku avaa Almalle? Kyllä Almalle tässä nyt voidaan puhua, että avautuu taas erinomainen pelipaikka. Viimeksihän tehtiin tuossa finanssikriisin jälkimainingeissa ja siinä eurokriisin seutuvilla näitä peliliikkeitä, jotka osoittautuvat erinomaisesti hyviksi, ja nyt sitten voi sanoa, että ne arvostustasot oli karanneet erittäin korkeiksi tuossa Alman median keskeisillä ydintoimintoalueilla, ja tämä voi tosiaan avata nyt siellä hyviä mahdollisuuksia. Kaiken kaikkiaan koostetaan tämä video nyt loppuun yhteen kysymykseen, niin mitä sanomas pitää seurata, mitä Almas pitää seurata, ja mitä sä seuraat nyt? Erinomainen kysymys jälleen kerran. Sanomassa pitää seurata sitä, että miten tämä Suomen taloustilanne kehittyy, miten kauan nämä koronarajoitukset ynnä muut kestävät. Se vaikuttaa ensinnäkin mainostuottoihin ja sitten näiden festivaalien järjestymisten onnistumiseen. Ja kyllä jokainen pystyy itse asiassa lehdestä aika tarkkaan lukemaan sen, että mitä siellä tapahtuu. Pitää muistaa samalla kuitenkin, että sen vaikutus on suhteellisen rajallinen sanoman liiketoiminta, että se yhtiö on erinomaisessa kunnossa ja tietyltä osin jopa hyötyy tällaista kriisistä. Sitten taas Alman kohdalla niin sama juttu osittain, eli seurataan sitä, miten taloustilanne kehittyy. Almalle on huomattavaa kriittisiä nämä itäisen Keski-Euroopan toiminnot, Tsekki, Slovakia, ja sieltä tulee iso osa tuloksista ja kasvusta. No nyt siellä sitten on ollut rajoitukset jopa Suomea ja Pohjoismaita tiukempia Saksassa, Tsekeissä,
Slovakiassakin, ja tämä tulee varmasti vaikuttaa siihen, miten Alma-median tuotot kehittyy, että jos Suomen lisäksi siellä suuntaa katseita vähän enemmän tilanteeseen Keski-Euroopassa, niin se on hyvä. Mutta Almassa tosiaan niin en näkisi, että on kiirettä ostoksille ennen kuin saadaan vähän mittakaavaa tuohon muutokseen. Kuten sanoit, yhtiö on kuitenkin erittäin vahva taseeltaan, velaton, kestää helposti tällaisen iskun ja pystyy kyllä jakamaan vahvaa osinkoa niin yhden, kahdenkin jopa turbulentin vuoden jälkeen. Kiitos Petri kommenteissa. Jäädään seuraamaan tilanteen kehittymistä molempien yhtiöiden osalta ja totta kai yleisesti myös. Tässä vaiheessa toivotaan Inderesin kuulijoille hyvää viikon jatkoa, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Moi moi!